Entisaikojen ihmiset käyttivät järviä ja niiden jäitä kulkuväylinään. Koskemattomien korpien läpi syntyi valtateiden verkosto, joka yli järvien, soiden ja jokien yhdisti kinttupolut ja muut kulkuurat toisiinsa vuoden ympäri. Vesistöjen halkomilla reiteillä tämä usein lyhensi matkoja merkittävästi. Kelirikkoaikoja lukuun ottamatta haapiot, venhot, sukset ja reet tekivät matkaansa vesistöjen kautta eräsijoilta kotikyliin ja sieltä kirkolle ja kauppapaikoille. Tuusulanjärvikin oli alkujaan hämäläisten erämaata. Vähitellen rannoille alkoi vakituinen asutus asettua. Tänäkin talvena järven rannat kuiskailevat ikiaikaista tarinaa kulkijoillensa.